Suomi on pieni maa, jossa on vähän väkeä ja suhteellisen vähän radikalisoituneita henkilöitä. Ryhmä ammattilaisia on ollut hyvin ennakoiva lähestymistavassaan poistumistyöhön ja ennaltaehkäisyyn. He kuvailevat tätä holistiseksi. Olen täällä saadakseni tietää enemmän heidän holistiseen mittauslähestymistapaansa radikalisoitumisen torjunnassa ja ehkäisyssä. Hei, olet varmaankin Lotta. Kyllä, ja sinä Jody. Tapasin poistumistyöntekijä Lotta Carsonin kysyäkseni häneltä hiukan enemmän suomalaisesta lähestymistavasta. Se on monien asioiden summa. Lakeja ei ehkä ole, joten emme ole rankaisijoita. Meillä on yleensä ottaen enemmän kuntoutusnäkökulma asioihin Suomessa. Näin vankiloissa se pätee myös poliisityöhön ja meihin kansalaisjärjestönä. Viranomaiset ja muu yhteiskunta ovat Suomessa muiden Pohjoismaiden tavoin tottuneet toimimaan yhdessä. Poistumistyötä tekevä ryhmä ei ole kovin suuri, joten tunnemme toisemme. Yhdessä työskentely mahdollistaa mittavan tukiverkoston jokaisessa tapauksessa. Verkostossa on edustajia joka elämänalalta, valtiolta, kansalaisjärjestöstä ja yhteisöstä. Teemme paljon verkottumista. Olemme läheisessä yhteistyössä vankila- ja koeaikatyössä. Työskentelemme poliisin ja muiden organisaatioiden kanssa. Onni on esimerkiksi entinen, joten hän tuo todella arvokasta tietoa verkostoon sekä radikalisoitumisesta että poistumisprosessista. Se, kuinka hän on tehnyt prosessinsa, on todella auttanut kaikkia ryhmäläisiä. Tiedän, millaista on olla siinä tilanteessa. En siis vain ole lukenut siitä, tietäen siitä jotenkin älyllisesti. Minä tiedän sen kuin kehossani sillä hetkellä. Ja se antaa minulle ehkä vähän erilaisen lähestymistavan ja erilaisen läsnäolon niissä tilanteissa. Tapasin Onnin keskustellakseni siitä, miten kaikki toimii. Kuulen usein termin holistinen kuvattaessa suomalaista lähestymistapaa. Voitko selittää, mitä se tarkoittaa? Minulle holistinen tarkoittaa sitä, että otetaan huomioon kaikki puolet, että asiat liittyvät toisiinsa. Sen täytyy pohjautua tarpeisiisi ja sinun erityiseen tilanteeseesi, kuten kuinka kauan olet ollut tilanteessa ja kuinka syvällä siinä olet ollut. Kaikkein tärkeintä on, että he irrottautuvat väkivallasta ja se jo riittää. Jos he kuitenkin ovat halukkaita ja haluavat perimmäisiä syitään tutkittavan ja he haluavat parantaa elämäänsä, meidän tulisi aina auttaa heitä siinä. Joten poistumistyötä tehdessä on mielestäni todella tärkeää tehdä perinteistä radikalisoitumisen poistavaa, irrottautuvaa poistumistyötä ja ideologioista keskustelemista. Mutta on myös oltava tietoinen pelissä olevista tunteista ja siitä, kuinka myös vaihtaa arvot kokemiensa tunteiden kautta. Joten poistuminen on todella koko kehon kokemus. Yhdellä hänen asiakkaistaan, Wahidille, kipu oli myös fyysinen, joka sai hänet vihaiseksi. Hän tunsi paljon kipua ja hänen kipuunsa ei todella vastattu, joten hänen tarpeensa eivät tulleet tyydytetyksi. Hän oli aika vihainen, täynnä vihaa ja väkivaltainen kaikkea kohtaan. Lotta aloitti antamalla hänelle fysioterapiahoitoja. Mutta sitten ymmärsin, että siihen liittyi muutakin. Traumat olivat syvemmällä, joten keskustelimme myös. Paneuduimme siis sekä kehon kipuihin että traumasta peräisin oleviin kipuihin. Tämä on erittäin mielenkiintoista minulle. Holistinen lähestymistapa kuulostaa aika hämärältä, mutta tämä kokemus Wahidin kanssa näyttää jotenkin, että hän tarvitsee tätä mittatilaushoitoa. Sekä perinteistä että fyysistä kokemusta, jotta hän pääsisi kivuistaan ja hänen vihansa vähentyisi.
Se on myös erittäin pitkä prosessi. Se on pitkä oppimisprosessi, jossa opitaan muuttamaan käyttäytymistä, näkemyksiä ja arvoja. Se voi helposti kestää 5-10 vuotta. Mielestäni kaiken poistumistyön tulisi olla holistista ja pitkäaikaisesti suunniteltua. Mielestäni hän on hyvä esimerkki siitä, kuinka ei aina ole suoraviivaista puuttua vihaan tai ideologioihin, vaan henkilö voidaan tavoittaa hänen tarpeensa tyydyttämällä ja luottamusta rakentamalla. Sitten kaikki viha, jopa väkivaltaisuus vähenee. Tämä lähestymistapa todella tuottaa tulosta. Olen nähnyt tuloksia tällaisesta työstä ja toivon, että voimme levittää täällä harjoittamaamme Helsingin tai oikeastaan suomalaista mallia. Se oli erittäin kiinnostava kokemus. Lotta todella näytti minulle kaikki suomalaisen poistumisohjelman osaset. Täällä Suomessa työskennellään siinä yhteisöpohjalla, yhteistyössä eri sidosryhmien kanssa. Olen kuitenkin oppinut, että radikalisoituminen on yksilöllinen prosessi, joten tarvitaan mittatilauksena yksilöllinen toimintasuunnitelma myös sen vastustamiseen. Mielestäni suomalainen malli on todella hyödyllinen asiakkaille, ja se on jotakin, jonka voimme viedä eri maihin ja yhteisöihin kaikkialla Euroopassa.